Hei. Tällä viikolla mä oon miettinyt sellaista henkilöä Raamatussa, joka on hyvin tärkeä henkilö, mutta samalla myöskin ehkä vähän sellainen mystinenkin meille ehkä ja semmoinen ehkä jollain tavalla vähän, voi olla vähän kaukainenkin tai siis sillä tavalla, koska hän on niin tavattoman erilainen kuin useimmat meistä. Yhtä sellaista aspektia hänen elämässään. Ja mä puhun nyt Johannes Kastajasta. Hän oli erikoinen, niin kuin me tiedetään, että hänen koko se elämän kutsumuksensa ja se oli se, niin kuin, että hän ihan siis ihan äidinsä kohdusta hänen tuli pyhä henki, niin kuin sillä, että hän oli kutsuttu siihen, että hän valmistaa Messialle tien, että hän niin kuin raivaa Jeesukselle tien ja hän on se huutava nääri erämaassa. Ja kuinka niin kuin ihmeellinen se elämä oli kaiken kaikkiaan. Mutta sitten mä haluaisin keskittyä varsinkin nyt ihan niihin hänen elämänsä viimeisiin päiviin. Jotakin sieltä, mitä mulla oli tuossa Raamatusta, niin kuin silleen, miten mä sanoisin, oikein niin kuin tullut esiin. Johanneshan oli sitten ne viimeiset ajat elämästänsä vankilassa. Hänet vangittiin ja sitten hänet telotettiin vankilassa. Ja sitten siinä, kun hän oli vankilassa, niin Raamattukin antaa sen ymmärtää, ja mä kuvittelisin itse myöskin, että hän varmaan siinä rupesi niin kuin miettimään, että siis vaikka hän oli antanut todistuksen Jeesuksesta siinä, kun Jeesus tuli niin kuin hänen luokseen, että Johannes kastaisi hänet, niin oli antanut todistuksen, että katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnit. Niin silti hän niin kuin siinä varmasti siinä vankilassa ollessaan rupesi miettimään, että onkohan mä nyt ymmärtänyt ihan oikein tämän jutun, että pitikö se nyt mennä näin ja onko se nyt niin, että tämä on se Messias, tämä Jeesus. Ja niin kuin me tiedetään, niin sitten niin, hän sitä sitten oikein niin kuin haluaa tietää Jeesukselta. Mä luen sen kohdan, missä tästä puhutaan. Tämä on Matteuksen evankeliumista 11. luku. Annettuaan nämä ohjeet 12 opetuslapselleen, Jeesus lähti sieltä heidän kaupunkeihinsa opettamaan ja julistamaan. Kun Johannes kuuli vankilassa Kristuksen teoista, hän lähetti opetuslapsensa kysymään häneltä, oletko sinä se tuleva vai pitääkö meidän odottaa toista? Jeesus vastasi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät. Spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään ja köyhille julistetaan evankeliumia. Autua se, joka ei loukkaannut minuun. Mä oon aikaisemmin, kun mä oon lukenut tätä kohtaa, monta kertaa niin kuin silleen, se aina, niin kuin, että miksi Jeesus vastasi näin Johannekselle? Että jotenkin semmoinen niin kuin oma reaktio siinä, että okei, että kun tietää, että Johanneksella on varmasti tosi kovat paikat, on tosi kovat paikat siellä, Jeesus sen kyllä tiesi, niin kuin, olisi, että mä olisin varmaan niin kuin siinä vaan niin kuin vastannut, että joo, että menkää sanomaan Johannekselle, että se on minä, että on ihan rauhassa, että sä oot ymmärtänyt oikein, se on minä. Miksi Jeesus valitsi niin kuin sen tämän tavan, että hän vastaa Johannekselle itse asiassa Raamatun sanoin? Miksi hän käyttää Raamattua siihen vastaamiseen? Tämä on Jesajan kirjasta, jostakin niin kuin eri kohdista Jesajan kirjasta, tämä, mitä hän sanoi. Miksi hän teki näin? Sillä on niin kuin joku, ihan selkeästi joku tosi tärkeä syy ja hyvä syy, miksi hän teki näin. Tämä on Jesajan kirjasta kohtia, missä siis puhutaan Jeesuksesta. Puhutaan jo etukäteen siitä, kuka hän on, mitä hän tekee. Ja sitten yhden kerran, kun mä luin tätä, niin mä niin kuitenkin, mulla rupesi niin kuin raksuttamaan, että Jeesus halusi antaa Johannekselle jotain niin kuin tyyli kättä pidempää. Mikä niin kuin oikeasti, mistä Johannekselle olisi niin kuin hyötyä ja niin kuin iloa tähän tilanteeseen. Totta kai hän olisi voinut myöskin sanoa,
Ja koska se on hänen sanansa, niin se, olisi niin kuin, se on yhtä validi kuin Raamattu, jos hän sanoo vaan, että joo, se olen minä, että ole rauhassa. Mutta että hän halusi tehdä sen näin, niin sillä on joku merkitys. Ja mun mielestä se on niin, kuin niin tärkeää, että meidän pitää myöskin ymmärtää siitä jotakin. Mun pitää ymmärtää siitä jotakin. Mä oletan, että Johannes tunsi kyllä kirjoitukset ja Johannes tiesi myöskin tämän Jesajan, niin kuin se mitä Jesajassa lukee, ja tiesi nämä paikat. Ja Jeesus halusi, niin kuin, näin mä ajattelin, että hän halusi niin kuin ankkuroida sen, mitä hän sanoo, siihen niin kuin Jumalan sanaan, mikä jo on Johanneksella. Silloin se jotenkin ankkuroituu niin kuin vielä enemmän siihen, koska se vaan niin kuin vahvistaa sitä, mitä hänessä jo oli. Mun ymmärrys tästä on niin kuin se, että on todella todella tärkeää, että mä luen Jumalan sanaa, että Jumalan sana, että siitä tulee osa minua, että se leipä, mitä se on, siis elämän leipä. Jeesus on myöskin niin kuin elämän leipä ja Jeesus on sana, eli se on kaikki niin kuin taas juontaa juurensa Jeesukseen. Niin että se leipä, se elämän leipä, mitä mä syön, eli se sana, mitä mä luen, että siitä tulee osa minua. Niin että se A pitää mut hengissä kristittynä, mutta B se myös kasvattaa minua. Että siinä on niin kuin se aspekti, että kun mä tarvitsen niitä sanoja, niin mä niin kuin muistan ne, koska mä oon lukenut niitä. Mutta sitten niinku vielä syvemmästi, niinku vielä sillä tavalla, että siitä tulee niinku niin osa minua. Jos niinku samalla tavalla jos ajattelet, että kun sä syöt leipää, niin se niinku tavallinen leipä, niin se menee niinku sun soluihin ja sit, tiiäks, että se on niinku tavallaan se kulkee sun kropassa. Että se on niin osa sua, että se muuttaa sinua, koska sitä Jumalan sana tekee. Se on niinku sun eläväksi tekevä ja se ei tyhjänä palaa. Se on yliluonnollinen teksti, niin jos Jeesus tässä tilanteessa, missä hän niin kuin tiesi, että Johanneksella on tosi kova paikka, että jos hän tässä tilanteessa niin kuin valitsee tämän tavan, että hän antaa Johannekselle, että hän niin kuin sitoo sen tai niin kuin yhdistää sen siihen Raamatun tekstiin, mitä hänestä on sanottu jo aikaisemmin, niin silloin on kyllä joku merkitys ja silloin se on todella tärkeää tehdä se niin. Ja se on myöskin hyvä meidän silloin ymmärtää se. Olkoon tämä semmoinen, niin kuin, kirkastukoon tämä asia meille sillä tavalla, että me niin ruvetaan janomaan sitä sanaa, että me niin ruvetaan janomaan sitä, että me pääsen lukemaan tätä Raamattua, että me niin kuin luetaan sitä joka päivä, niin kuin samalla tavalla kuin me syödään joka päivä, että me niin kuin, jos me ollaan syömättä joku päivä, niin me pystytään olemaan syömättä, mutta rupeaa pikkuhiljaa niin kuin tuntumaan siltä, että hei, nyt huippaa niin kuin jo, että nyt mä pyörryn kohta. Niin että samalla tavalla, että me niin, kuin niin tarvitaan sitä sanaa. Ja silloin me pystytään myöskin, kun joku asia, kun me nähdään asioita, kuullaan asioita, niin me pystytään niin kuin yhdistämään, että okei, toi asia on Jumalasta, toi ei ole, tuo tulee sieltä toiselta puolelta, koska se sana asuu meissä. Niin se on niin, kuin niin, se on niin, kuin niin tavattoman tärkeät. Ja tämä itse asiassa ei ole siis niin kuin ollenkaan ainut kohta, missä Jeesus siteraa Raamattua, Vanhaa testamenttia, kun hän puhuu. Että hän niin kuin tosi monessa muussakin paikassa niin kuin se, mitä hän sanoo, niin hän yhdistää sen siihen, mitä on jo niin kuin sanottu Raamatussa. Eli tulkoon Raamattu meille tavattoman rakkaaksi. Oikein hyvää viikkoa sulle, oikein hyvää viikonloppua sulle ja mä toivon, että tavataan taas ensi viikolla. Moi!